Heippa! Mä oon taas saanut kamaa loppumaan ja mä näytän teille ja kerron mitä mieltä mä olin näistä ja ostaisinko uudelleen. Ja ekana on taas tietysti Avonin tuotteita, eli tää on PP-sarjaa ja en tykännyt näistä. Joku sanoi, että mä tykkään aina Avonin tuotteista, mutta näistä en kyllä hirveästi tykännyt, että nämä oli aika sellaista lirua ja sitten ei pitänyt hiuksia puhtaina kovin kauaa. Ja en vaan oikein tykännyt, että mulla on täällä näköjään tää Supreme Oils-sarja, niin tästä tykkään paljon enemmän. Ja tätä varmasti tilaankin lisää, mutta näitä en tosiaan. Nämä on aika samannäköisiä, mutta tää PP oli sitä lirua. Mä en tiedä, mikä se on suomeksi, sellainen liru. No siis sellainen ohut koostumus, kun ajattelis, että PP, että se on joku tosi superhoitava, mutta ei ollut. Mutta sitten tämä hyvä, tää oli nyt hoitoaine. Samppo on loppunut aikapäiviä sitten, mutta niitä ostan lisää. Mä en muista, onko mulla jo varastos, mutta niitä tulen kyllä ostamaan lisää. Ja sitten tää ihana Doven hiusmaski, tykkäsin todella paljon ja aion ostaa Dovea lisää tätä hiusmaskia ja mä katon vaan, että onko niitä sellaisissa niin kuin tuupimallisissa purkeissa, että tällainen on vähän rasittava aina suihkussa avata ja ottaa kädellä ja sitten on kynnen alusta täynnä hiusmaskia ja sitä yrittää sitten pestä ja mieluummin tuubi, jos vaan löytyy, mutta jos ei löydy, niin sitten kuitenkin ostan tuon purkin. Ja Avonin tuote taas loppunut. Tää oli aivan ihana. Tää oli mun kuukauden jossain suosikeissakin. Tää tuoksu. Niin ihana. Siis sellainen paahdettu joku sokeri. African Shea Butter Brown Sugar. Ruskea sokeri. Ja aivan tosi ihana. Myöskin sitten se kuorintatulos ja kuorintavoiteena aivan ihana, niin tätä on pakko saada lisää. Tää oli aivan must have juttu. Sitten täällä on jotain pieniä tällaisia hilperryksiä, mitkä mä oon jostain syystä laittanut tänne mukaan. No tää Yvesrohelin kylpypala. Tästä ei tullut vaahtoa yhtään. Mä en tiedä, oliko tää jotenkin viallinen vai onko se vaan niin, että tästä tuli vaan punaista vettä ja that's it. Että mulla on näitä valitettavasti lisääkin, mutta ei oikein ollut tällainen, että tulee vaan punainen vesi ja that's it. Ja tää maksaa kuitenkin euron, että jos ne muutkin on yhtä huonoja, niin en kyllä osta sitten enää lisää. Ja Nivea on tällainen nenän puhdistus tai niin kuin mustapäiden puhdistava tällainen niin kuin nenälappu tai mikä tää on strip, en tiedä tän oikein nimeä, mutta näistä mä tykkään tosi paljon ja näitä käytän joka toinen viikko ehkä jos muistan, niin tykkään tosi paljon. Ja Nivean näitä tuotteitahan saa ihan halppiksesta ja päivittäistavarakaupoista ja ihan varmasti joka paikasta löytyy. Sitten oli Dermasilin suihkukeeli, Lovely Orange, tällainen näyte. Ja mä en varmaan tätä tilaa kuitenkaan, vaikka mä yleensä tykkään kyllä sitruksen tuoksusta, mutta mä en oo ihan varma. Tää on kyllä aika hyvä tuoksu. Pitää vielä miettiä. Tästä nyt ei ollut mitään hyötyä tästä arvostelusta, mutta ehkä. Jos mä tilaan sieltä muutakin, niin kyllä mä varmaan sitten otankin tuon. Ja sitten oli Yvesroherin. Tämä mä ostin jo joskus kesällä. Tää oli tuo suihkukeeli. Ja tässä oli ihana tuoksu. Mulla oli tässä vaan nyt jo. Tässä oli niin hyvä. Tää oli siis hyvän kokoinen ja tässä oli pumppupullo. Pumppu jäi vielä seuraavalle saippualle käyttöön. Mutta siis tässä oli niin kätevä tämä pullo, että mä oon laittanut tänne muistaakseni jo ainakin kerran jotain toista saippua. Mutta nyt mä heitän tämän, koska sieltä tulee taas lisää saippua, jossa on myöskin ihan hirveän kätevä tuo pullo. Niin kohta niitä on sitten joka paikka täynnä.
Ja sitten on tällainen ihana Hello Kitty, suihku, keeli, vaahto, pallukka, hässäkkä. Ja ilmeisesti minun tyttäreni on tämän käyttänyt loppuun ja äiti ei tosin, eli minä siis en tykännyt hirveästi tästä tuoksusta. Meillä on tällainenkin vesimeloni mennyt loppuun, Avonin tuote. Tämä on Wacky Watermelon, samppo ja hoitoaine yhdessä. Niin tässä on aivan ihana tuoksu sitten taas, no meloni. Mutta tämä on jotenkin niin teollinen tuoksu, mutta vaikka tämäkin on varmasti ihan teollisesti tuotettu tuoksu, mutta tämä oli paljon kivempi ja mä tykkään, näitä on mustikkaa, mansikkaa, kirsikkaa, persikkaa, vaikka mitä eri tuoksuja, niin näitä kyllä ostan ja jatkossa lisää sitten mieluummin kuin noita Hello Kitty-juttuja. Ja sitten pitkästä aikaa jalkavoide. Tämä on Rough Skin Remover, eli poistaa sitä kovaa nahkaa jaloista tai niitä kovettumia. Niin ihan tykkään. Mä en tiedä, onkohan tässä jo vaihtunut purkkikin välillä. Mutta jalkavoidetta on edelleen Avonilta käytössä, että mulla on niitä eri tuoksujakin, niin ne kuluu sitten niin hitaasti. Ja nämä taas kuluvat nopeasti. Mun mielestä nämä kuluu aivan älyttömän nopeasti. Eli tässä on tämä Tropical tuoksu, sitten on tämä originaali ja Sassy and Striking Mamba. Ja nämä on ollut toki kauan, että mä oon silloin tällä aina käyttänyt, mutta nyt kun mä oon käyttänyt vähän enemmän, ennen kuin mä värjäsin taas nuo juuret, niin silloin rasvottuu niin tosi nopsaa. Niin nämä menee siis, mä en tiedä, jos käyttää 5 kertaa tätä tai 10 kertaa, niin voiko se sitten olla jo loppu vai laitanko mä jotenkin liikaa tätä vai miten nämä kuluu niin nopsaa, vaikka nämäkin on ollut, tämä Tropicalkin oli kauan, että mä en käyttänyt, koska perheeltä tuli palautetta, että ei tarvitse tulla samaan autoon, jos on tätä suihkutellut, niin tämä originaali ei sitten tuoksunut ihan niin kamalalta vissiin. Ja sitten tämä Avonin tuote taas, mä vähän laitan tänne ilmaa, mutta tämä on kuitenkin ihan tyhjä, mutta siis tämä on tämä Deep Pore Cleansing Scrub, eli kasvojen kuorinta voide ja tuota Professional-sarjaa. Ja tää on 1, sitten on 2, 3, mutta ne on sitten niin kuin oli joko päivävoide ja sitten ehkä jotain pyyhkimislappusia. Ja, mutta mulla on aina tää, ihan tää ykkösvaiheen, tässä on salisyylihappoa. Ja tää niin kuin pesee tosi puhtaaksi ihon, että jos on joku supermeikki, niin tällä vaan sitten kuorin sen pois, niin tätä mulla on varastossa, pakko olla aina, että tää on sellainen yksi mun tuote Avonilta sellainen, mitä on niin kuin melkein pakko olla. En mä nyt kuole tai mitään, jos mulla ei ole tuota, mutta melkein. Sitten taas Avonin tuote, tällainen intiimipesuneste, ja tällä voi tosiaan poistaa meikit ja voi pestä kasvojakin, että ei ole vaan pakko sitä pestä, mihin tämä on tarkoitettu. Ja mulla oli tämä teiniversio tästä, että en vissiin ole enää teini. Mutta tässä oli niin hyvä tuoksu, Apple Blossom, omenan kukkatuoksu. Mitä mä en kuitenkaan, niin kun, en tästä tuoksusta löydä. Että tämä tuoksuu mun mielestä ihan vaan niin kun pesunesteeltä. Että ehkä vähän jotain kukkaistuoksua, mutta todella mietotuoksu ja ostan, mulla on varmaan tuota jo tuolla varastossa odottamassa lisää. Ja taas sitten vielä, on tuolla vielä muutakin kuin Avonia, mä lupaan, mutta tämän hiusvärin mä laitoin, tää on tuo Medium Ash Blonde. Ja tänne niin kuin pääasiassa laitoin juuri kasvun peittämiseen. Ja sitten jonkin verran laitoin kuitenkin latvoihinkin, niin sinne tuli ihan vähän sellaista tällaista harmahtavaa, koska tämä on aika harmaaseen menevä tällainen tämä värikin. Niin mulle tuli myös vähän sitten harmaata, mikä ei sinänsä haittaa, että eipähän ole ainakaan keltaiset. Mutta sitten tämä juuri tuli taas aika tällä lämmin ruskea tällä, että vaikka mä sitä
arvelin, että se voisi tulla vähän armahtava, mutta nämä on nyt tällaiset taas hetken aikaa, saa nähdä minkä väriset ne on seuraavan pesun jälkeen. Ja ihan pumpulilappukoita, ihan perus piipek, olisiko nämä taas niitä keskisen tai jotain ihan. Nuo oli ihan hyviä, ei ollut mitenkään terävät reunat eikä mitään. Sitten täällä oli Body Butter Senses, myöskin tämä Dermasillin tällainen näyte. Ja siitä on taas aikaa, kun mä oon tätä käyttänyt. Mut joo, tää taisi olla se, millä säilyy aika hyvin tää tuoksu iholla. Ja se on aika sellainen kirpeä, kukkainen. Että mä en taida tätä ostaa. En tykännyt ihan hirveästi. Ja sitten oli vielä yksi Dermasillin näyte. Tää oli tää Kitchen Soap. Ja tässä oli tuoksuna tuo Grapefruit ja Thyme. Elikäs Thyme. Onko se on joku yrtti. Ja tää oli tosiaan niin, tää oli kyllä ihana tää kuva tässä ja muutenkin pakkaus on tosi kaunis. Mutta tää tuoksu niin justi joltain kuusen havun neulaselta, että toki siis joulusaippuana ihan nappivalinta, mutta en mä taida, mulla menee keittiössä niin vähän saippua kuitenkin, että en taida ostaa, koska se riittää sitten ensi kesään asti. Sitten oli tällainen lumenen meikinpoistoliinoja ja Sensitive Touch. Ja nämä on ihan melkein parhaita, että ei mitään sanottavaa niin kuin ihan. Meikinpoistoliinoissa on harvoin mitään suurempia eroja ja nämä on varsinkin ihan huipulta sieltä, että ostan lisää ja on varmasti varastossa ainakin yksi paketti jo odottamassakin. Ja joku aina pyytääkin, kun mä sanon, että mulla on varastossa sitä ja tätä, että joku pyytää, että voinko mä näyttää mun varaston. Mutta tällä hetkellä, koska mulla on kirppispöytä ja jos mulla on ollutkin varastossa jotain, niin mä oon melkein kaikki vienyt sinne. Että tällä hetkellä on aika pieni varasto, että siinä ei ole oikein mitään nähtävää. Mutta mä näytän sen sitten, kun mulla on taas, että mä en tykkää siitä, että hirveät varastot kerääntyy. Mutta niin kuin näitä joiden tuotteita mä aina otan, jos on vaikka tarjouksessa ja näin, niin sitten otan varastoon. Mutta sitten kun niitä on 10 varastossa, niin sitten mä kyllä vien osan jo niin kuin mun kirppispöydälle, että siitä saa sitten ostaa, kuka niitä enemmän tarvitsee kuin minä, jolla on vielä 7 varastossa. Mutta vipaksi jätin tällaiset kivat meikkituotteet. Eli nämä on molemmat huulitusseja. Ja nyt kun Avonille tuli ne huulitussit, mä ostin niitä useampaa väriä. Ja nämä on siis saa lähteä. Toinen on Max Factorin Lipfinity. Tällainen ihan huulitussi. Ja nämä, no tästä vielä vähän tuliskin, mutta tää on vähän tällainen väri ehkä, mistä mä en enää tykkää. Ja sitten kun Avonilta löysin samankaltaisen, niin plus, että tää on ollut mulla ainakin 2 vuotta. Ja täällä lukee, että 12 kuukautta on voimassa. Niin se on varmaan sitten jo vanhakin. Ja sama sitten Makeup Academyn tällainen Kiss Proof Lip Stain. Niin tästä ei enää kans hirveästi tuu tuota väriä. Ja tää on myöskin ollut jo varmaan sen 2 vuotta, että mä heitän nää nyt menemään, koska mulle on tullut nyt sijaiset paikalle. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Olipas hyödyllistä. Toivottavasti oli hyödyllistä. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!